Nyt on aika esitellä minkälaisia nämä tunturihostellit täällä mäkien päällä on. Tässä on ensimmäinen, tai siis tämänhetkinen. Siinä näkyy noin pyykinkuivaustelineet. Pyykkihän kuuluu sillä tavalla tähän palveluun, että se pestään tarvittaessa, mutta kuitenkin vain aurinkoisena päivinä. Sitten on eteishalli. Tän näköinen, siinä on näppärä kenkäteline, siinä on tilaa useammallakin kengelle. Sitten on vaatekomero. Tässä näkyy makuutilat. Ja tää on nyt itäsiipi. Ja siinä on tilaa 3 henkilölle, mutta ilmeisesti mä oon ainoa tänään täällä, niin tilaa on aika hyvin. Tunneliteltta on klassinen skandinaavinen eräteltta. Tunneliteltat ovat putkimaisia ja niissä on monesti jonkunnäköinen eteistila eli apsidi. Tunneliteltat eivät ole itsestään seisovia, eli jotta ne pysyy pystyssä, niin ne tarvii kiilata maahan jollakin tavalla kiinni. Apsidiset tunneliteltat ovat tilavia ja ne kestää hyvin tuulta, kunhan teltan pystyttää oikein tuulen suuntaisesti. Tunneliteltan etuja ovat sen koko ja paino suhteessa tilavuuteen. Ja se, että sen voi pystyttää sateessakin siten, että sisäteltta ei kastu. Kupoliteltat ovat rakenteeltaan kupoleja, puolipalloja. Kupoliteltassa telttakaaret menevät teltan päältä ristiin ja se tekee niistä kupolimaisen. Kupoliteltat ovat suurimmaksi osaksi itsestään seisovia, eli ne pysyvät pystyssä ilman, että tarvii laittaa mitään kiiloja maahan kiinni. Tämä malli, mikä tässä kuvassa näkyy, on myöskin itsestään seisova, mutta ollakseen hyvin pystytetty täytyy myös pari kiilaa laittaa kiinni. Kupolitelttojen rakenteen paras puoli on mielestäni siinä, että telttaa voi siirtää pystytettynäkin paikasta toiseen. Eli sen telttapakan ei tarvitse olla lopullinen, vaan sitä telttaa voi helposti siirtää silloinkin, kun se on pystyssä. Kupolitelttojen huonoina puolina voi pitää niiden kovaa painoa, eli ne on jonkun verran painavampia tilansa nähden kuin tunneliteltat. Ja sitten myöskin sitä, että kaikkia malleja ei saa pystyä siten, että sisäteltta ei kastu. Eli joihinkin kupolimalleihin laitetaan vasta päällyskangas viimeisenä. Kupoliteltossa on joskus myös aika vaatimattomat eteistilat. Kototeltat ovat erittäin keveitä painoonsa nähden, etenkin jos keskisalon tekee paikan päällä. Tässä kannattaa kuitenkin muistaa jokamiehen oikeudet. Joka paikassa se ei ole aina mahdollista. Sataa ropisee. Jos kototeltassa ei käytä kaminaa, niin se on myöskin erittäin joustava sisätilojen suhteen. Eli sitä nukkumapaikkaa pystyy pyörittämään siellä teltan sisällä 360 astetta. Eli sillä ei ole väliä, jos teltan sisälle sattuu tulemaan pieni kivenmurikka tai joku muu. Sen kun laittaa vaan sen nukkumapaikan toiseen paikkaan. Tänne saa aika joustavasti näitä rankisia laitettua. Mulla on tässä 1 2 hengen ja sitten 1 1,5 hengen rankinen. Väliin jäi tommonen hyvä kulkuväylä ja teoriassa siinä olisi voinut tehdä ruuankin. Huonoja puolia kototeltassa on niiden suuri lattiapinta-ala. Monessa erämaakohtassa on aika möykkyistä maata ja joskus sellaista isoa tasasta paikkaa voi olla vaikea löytää. Kototeltassa on myöskin jonkun verran tuulipinta-alaa, jolla voi jossakin olosuhteessa olla merkitystä. Kototeltossa ei ole telttakaaria ja ne pysyvät pystyssä yhden kepin tai salon avulla. Nyt olen kototeltassa, jossa mahtuu nukkumaan mukavasti 4 ihmistä. Tähän saa myös kaminan. Kaminan kanssa tänne menee 2-3 ihmistä silloin, kun ei tarvitse käyttää rankista. Tässä teltassa on keskellä korkeutta 185 senttiä ja siinä pystyy melkein seisomaan. Vaikka korkeutta ja tilaa on paljon teltan keskellä, niin se kuitenkin vähenee nopeasti, kun siirtyy teltan reunoihin päin. Kototelton yksi etu on siinä, että siihen saa kaminan. Kamina on erityisen mukava kylmällä ja sateisella säällä. Mikään ei ole mukavampaa kuin tukota tulet kaminan raskaan ja märän päivän päätteeksi. Kello on 5:30 aamulla ja Usva menee järven pintaa pitkin, tai lammen.
aivan mahtava yö oli. En ole nukkunut kuukauteen näin hyvin kuin nyt nukkuu. Helteet on piinannut, mutta luonnossa saa aina unen. Aivan mahtavaa. Puuteltojen suurin etu on siinä, että ne saa viritettyä mihin tahansa riippumatta minkälainen se maasto on, kunhan paikalta löytyy vain muutama puu, minne sen teltan saa kiinni. Etenkin Vätsärin ja Inajärven kivisiltä rannolta on huomattavasti helpompi löytää leiripaikkoja puuteltan kanssa kuin normaaliteltalla. Huonoja puoliakin on, ja suurin on tietysti se, että puutelttaa ei oikein pysty järkevästi käyttämään avotunturissa. Sitten monissa puuhun laitettavissa teltassa on myöskin aika paljon painoa, ja joskus niiden virittäminen puiden väliin on vähän hitaampaa kuin normaaliteltan pystyttäminen. Joo, eli sateessa lähettiin ja sateessa tultiin takas. Välillä mahtui kaikkea mielenkiintoista. Laavut ja louveet soveltuvat myöskin hyvin erämaa käyttöön. Laavussa ja louveessa on avonainen sivu ja siinä nukutaan ikään kuin lähempänä luontoa kuin teltassa, jossa ollaan koko ajan sisätiloissa. Laavussa ja louveessa on hyviä puolia se, että erilaisia kangaskokoja ja painoja löytyy paljon. Huonoja puolia on sitten taas, että tämmöinen laavu ja louve ei sovellu kauhean hyvin avotunturiin. Eli jos sen haluaa saada avotunturiin pystyyn, niin mukaan pitää kantaa ne laavupuut tai vaellussauvat tai mikä se oma ratkaisu ikinä sitten onkaan. Tää alkaa olla kanat ja sipulit aikamoista velliä. Aika laittaa nuudelit sinne. Ei vitti koko pussiin laittaa. Sitten puhutaan vähän apsidista. Tarvitseeko teltassa olla apsidia? Kunnollinen apsidi mahdollistaa muutamia kivoja asioita. Näitä on muun muassa se, että märät kamat saa sinne kauas makutiloista ja sitten apsidissa pystyy tekemään myöskin ruokaa, jos on varovainen. Eli teltasta ei tarvitse ottaa mitään sisätelttoja tai muita pois, jotta siellä pystyy valmistamaan ruokaa. Tässä on 3 hengen kotateltan apsidi. Tämä ei ole mikään jättiapsidi, tämä on tämmöinen keskikokoinen. Tämä aika nopeasti tippuu korkeus tonne. Mutta tänne mahtuu hyvin tavarat ja tässä mahtuu tekemään ruokaa ja nukkumiskamat on tuolla. Sateella apsidi on erityisen näppärä. Kun sateella tulee telttaan, niin tässä voi riisua kaikki vaatteet ja kosteus ei tule silloin tonne teltan sisälle. Ja ne märät vaatteet voi jättää tonne. Mä oon itse suuri apsidifani. Olen viettänyt näissä monta hienoa hetkeä sateessa näissä apsideissa. Vaikka apsidi tuo telttaan muutama 100 grammaa lisää painoa, niin nämä muutama 100 grammaa tuo mielestäni niin paljon hyötyjä, että itse mä haluan kantaa sen painon mukanani. Tässä on tämmöisen pienen 1 hengen kupoliteltan apsidi. Tää on tosi pieni. Tänne mahtuu just rinkka sisään ja kengät. Mutta enää ei mahdu tekemään ruokaa eikä mitään muutakaan kivaa. Tämmöisen pienen apsidin hyvä puoli on se, että se tekee teltasta kevyemmän ja se on varmaan tämänkin teltan osalta ollut tavoite, että se olisi mahdollisimman kevyt. Mutta sateella tommonen pieni apsidi voi olla vähän hankala, kun pitää päästä telttaan sisälle. Sulla on oikeastaan 2 vaihtoehtoa. Toinen on ottaa vaatteet tässä pois, jolloin silloin nämä sun kuorivaatteiden alla olevat vaatteet kastuu ja sä viet sen kosteuden tuonne teltan sisälle. Toinen vaihtoehto on sitten mennä suoraan teltan sisälle, jolloin näissä päällysvaatteissa oleva kosteus tulee sinne teltan sisälle ja pikkuhiljaa kastuttaa sitten makupussi ja kaikki muutkin siellä. Jos ei se ole tullut selväksi, niin itse mä tykkään kyllä apsideista. Edes jonkun kokoisesta. Mutta mielellään vähän isommasta kuin tämän teltan apsidi. Footprint on mielenkiintoinen keksintö. Footprint on tämmöinen teltan pohjakankaan laitettava ylimmäinen kangaspala, jonka tehtävä on suojata sitä teltan pohjakangasta kiviltä ja risuilta. Ja sen lisäksi, jos Footprint peittää koko sen teltan pohjan, niin se ehkäisee myöskin roskien tulemista sinne teltan sisälle. Mutta jos teltta on tehty hyvistä materiaaleista ja kestävistä materiaaleista, niin tarvitseeko tämmöistä Footprintia oikeasti ollenkaan? Tässä on 20 vuotta käytössä ollen teltan pohjakangas. Tätä telttaa on käytetty erittäin haastavissa maastossa ja olosuhteissa, ilman että sen kanssa on käytetty erillistä Footprintia. Silti siinä ei ole yhtään reikiä ja se pitää edelleen vettä. Mihin siis Footprintia oikeastaan tarvitsee? Mä saan tästä todennäköisesti kuraa niskaan, mutta mielestäni
footprinttiä ei tarvitse ostaa, jos on ostanut itselleen erämaakäyttöön soveltuvan teltan. Ja mielestäni, jos telttaan joutuu ostamaan lisää osia, jotta se kestää erämaakäytön, niin silloin ollaan alun perinkin ostettu vääränlainen teltta. Telttojen hintakehitys on erittäin mielenkiintoista. Nykyisin huipputeltat on ihan järkyttävän kalliita. Puhutaan yli 1 000 euron teltosta ja jotkut lähentelee jopa 2 000 euroa. Paljonko teltasta oikeastaan kannattaa maksaa? Tämä tunneliteltta on 20 vuotta vanha ja siinä ei ole tullut kovasta käytöstä huolimatta yhtään reikää. Yötä kohden sen hinta on todennäköisesti ollut muutaman sentin. Se ei ole mun mielestä kovin kova hinta turvasta ja suojasta, jota teltta erämaassa suo. Teltat ovat siis oikein pidettynä erittäin kestäviä ja sen takia kalliin teltan ostamista ei kannata jännittää liikaa. Tärkeämpää kuin teltan hinta onkin siis ostaa sellainen teltta, jota haluaa käyttää. Kannattaa myöskin harkita sellaista vaihtoehtoa, että jos on 1000 euroa laittaa telttaan, niin ostaakin mieluummin 2 500 euron telttaa. Eli vaikkapa kevyen vaellusteltan ja sen kaveriksi sitten keskihintaisen kotateltan, mihin saa vaikkapa kaminan sisälle. Tällä tavalla saa 2 erilaista telttaa, jotka tarjoavat täysin erilaisen käyttökokemuksen. Mainitsin näiden telttavideon alussa sitä, että yksi asia on tärkeämpi kuin mikään enää muu, ja sitä puhutaan nytten. Ja mun mielestä teltan vallissa kaikkein tärkein asia on se, että tiedostaa mikä on se mun oma juttu. Mitä on se, mitä mä itse haluan kokea siellä erämaassa. Eli jos veri vetää laavujen ja loujeiden äärelle, niin silloin se valinta on oikea, riippumatta siitä, kuka sanoo mitä tahansa. Tai jos ultralight retkeily on se sun oma juttu, niin silloin kannattaa tietysti kuunnella omaa ääntään ja tehdä valinnat sen mukaan. Vaeltaja todennäköisesti hyötyy mahdollisimman kevyestä teltasta. Absidi voi jättää halutessaan pois, jos haluaa säästää vielä sen muutama 100 grammaa painoa. Kalastaja taas tarvitsee paljon tilaa. Kalastaja päätyy yleensä semmoisiin paikkoihin, mihin vaeltaja ei päädy. Eli kalastaja on aina jollakin tavalla puskien seassa ja kosteuden äärellä, ja se kannattaa ottaa telttavalinnassa huomioon. Tää kameramies täällä toi tuossa, se seuraa mua innokkaasti. Sillä meni äsken vähän linssit tuossa huuruun, mutta katsotaan nyt, jos se jaksaisi tämän session loppuun vielä. Sitten kalastajalla on myöskin semmoinen jännä ominaisuus, että kaikki ne vavat ja uistimet haluaa tulla sinne teltan sisälle, missä niitä voi sitten hipelöidä ennen kuin menee nukkumaan. Omasta mielestäni kalastaja hyötyy isosta absidista, jonka suojaan saa kaikki märät vaatteet siten, että se kosteus ei tule sinne teltan sisälle. Retkeilijä taas ei liiku niin paljon kuin kalastajat ja vaeltajat, eli se teltta on todennäköisesti aika paljon samassa paikassa. Sen takia retkeilijän kannattaa ottaa mahdollisimman iso teltta mukaansa. Ja jos mä itse lähden retkeilemään jonnekin, niin yleensä mä otan myöskin semmoisen teltan, mihin saan kaminan kiinni. Se kamina toi ihan järkyttävästi lisää lämpöä ja mukavuutta siihen telttailuun. Jos mun pitäisi nyt näillä tiedoilla ostaa teltta erämaan käyttöön, niin millainen se olisi? Erämaa tarkoittaa tässä kaikkia erämaita ja 3 vuoden ajan käyttöä. Eli välillä liikutaan myös korkealla avotunturissa. Toivoisin, että olisin sen verran järkevä, että valitsisin teltan, jonka pohjakangas on ainakin 40 denieriä, ja vedenpitävyyttä sillä saisi olla 5000 mm. Päällyskangas saisi olla 20 denierin kangasta ja vedenpitävyys 3000 mm. Olisi kiva, jos siellä mainittaisiin sana ripstop. Korkeutta teltalla saisi olla ainakin 100 senttiä. Jos teltan kaaressa lukee duck, niin se olisi aika varma valinta. Itse ostaisin 3 henkilön teltan, niin reissun saisin mukaan mukavasti myös kaverin. Soloretkelle virittäisin teltan kevyemmäksi. Oma valintani olisi tunneliteltta, jossa on sopivan kokoinen absidi. Nonni, seuraava leiripaikka. Tämmöiseen sitten päädyin. Siellä kauhea tuikkimeri menossa. Mä otan tässä aurinkoa. Sulattelen vähän ruokaa. Erilaisia telttoja löytyy markkinoilta ihan älytön määrä. Sellaisiakin, mitä ei tässä edes ole mainittu, ja kaikennäköisiä hybridimalleja, kaikkia on ihan tolkuton määrä. Eli kannattaa jonkun verran käyttää aikaa siihen teltan etsimiseen ja surfata netissä ja katsoa erilaisia videoita ja lueskella erilaisia foorumeita, muiden ihmisten mielipiteitä, mitä niistä teltoista kerrotaan. Se auttaa paljon siinä valitsemisessa. Siinä se. Tässä oli pitkä juttu teltoista. Paljon oli asiaa ja
Paljon asioita jäi varmaan mainitsemattakin, mutta paikataan tämän videon puutteita sitten jollakin toisella videolla. Ensi kerralla puhutaan makuupusseista ja makuualustoista. Kiitos katsomisesta ja moikka!